Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on kahon. Kirjoitetaan J:llä ja lausutaan hall. Ja se tarkoittaa suomeksi, että laatikko. Kahon on perulainen soitin alun perin ja se valmistetaan yleensä ihan vanerista. Aika usein sen sisälle laitetaan nykyisin virvelin matto tai basson kieli, että saadaan semmoinen vähän särisevä ääni. Kahonia soitetaan yleensä ihan käsillä niin, että täältä vähän alempaa tulee bassoääni ja vähän täältä reunemmasta tulee tämmöinen vähän niin kuin virveliä vastaava ääni rumpusetissä. Kannattaa aloittaa niitä käsillä on omat paikat, mutta sitten kun soittaa vähän enemmän, niin voi myöskin vaihdella niiden käsien paikkoja. Sitten musaliikkeestä saa myöskin tämmöisiä suteja, ihan tätä varten tarkoitettu, jolla saa vähän tämmöistä rumpusetin kuulosta ääntä. Ja joskus kahonin soittajilla voi olla muitakin rytmisoittimia mukana. Esimerkiksi joulupiiseihin sopii kulkuset oikein hyvin. Tuomaksen musanurkkaa.